hei, tulkaas kattoon. Hehehehe, tuossa on nyt sitten katto tuolta Turun Beettel-kirkosta, eli adventtiseurakunnan tiloista Turusta. Ää, tulkaa myös katsomaan muuten paria tuommoista dokumenttia, mitkä tuossa video alla on linkitettynä, missä kerrotaan adventismista sitten lisää. Mutta hei, mennään asiaan. Tältä näyttää tuolla Turun adventtikirkon, vai onko se adventtiseurakunta virallisemmin, niin heidän Beettel-kirkossansa, että on kivat puitteet, sinänsä löytyy katto kruunua ja jotain tosi randomia tuommoista koristeviivaa. Jos tiedät muuten mitä nämä on, niin jätä kommenttia, kiinnostaisi se. Mutta heillä on tuolla myös Jumalan kuva. He on siis luopuneet noudattamasta kymmentä käskyä. Tuolta löytyy tosiaan punaisella maalilla häveliäisyys tämmöisen Suttasin pois, mutta ilmeisesti esittää sitten meidän Jumalaamme Jeesusta Kristusta tuo kuva alun perin, niin, niin tota, suttasin sen pois. Mutta siis kymmenessä käskyssähän on tuolla toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 20, jae 4. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, äläkä mitään kuvaa, älä niistä, jotka ovat ylhäällä taivaassa, älä niistä, jotka ovat alhaalla maan päällä, äläkä niistä, jotka ovat vesissä maan alla. Tällaisesta täysin piittaamatta nämä adventistit on sitten pystyttäneet tällaisen Jumalan kuvan sinne tilojensa etuosaan. Se on mun mielestä röyhkeätä toimintaa ja merkittävä niin kuin, keino osoittaa, että hei he välitä kymmenestä käskystä. Ja, tota, ja mikäs tämä muuten on? Täällä on tämmöinen taulu, missä lukee bite. Se on tämmöinen sekulaarilahko. Määritelmä. Se on lyhennä neljästä asiasta. Siinä on I-informaatiokontrolli. Niin Arvoisa adventisti, jos katsot tätä, niin ä, jos sun uskonto ei ole lahko, niin sittenhän siellä ei myöskään informaatiokontrollia ole, eikö vaan? Eli silloin sulla varmaan on lupa tutustua oman liikkeesi historiaan ja taustoihin. Katsone ne kaksi dokumenttia, jotka linkitän tuossa alla. Mutta joo, semmoinen tosiaan on ihan niin kuin varmaan, mä en tiedä kenenkään tämä kirkko on niin kuin alun perin ollut, että näitä tämmöiset erikoiset, mun mielestä erikoiset koristekuviot, onko nämä jonkun luterilaisten tai jonkun muun sitten alun perin, en tiedä. Ja täällähän on ihan näköjään tämmöiset ikkunatkin, että monesti noissa kirkon jotain maalauksia tai muuta, eikö se ole, niin semmoisia täällä ei ole. Ja, ja tota, niin kuin perinteisessä kirkossa yleensäkin ja löytyy sitten kaiutin mutta siis tota, joo, ja tuommoinen parvi tuolla, mikä pikkusen tuolta myös pilkottaa, tuota, tuota, semmoista symboliikkaa täältä sitten löytyy, eli jumalan kuva ja jotain, onkohan nämä, no aina seitsehaarainen kynttelikko, jotain vähän niin ja näin, että onko se, se sitten symbolista olevina niin näihin Israelin menoihin liittyen, mutta se nyt ei varmaan suuri, suuri vääryys sitten ole, mutta tää... Jumalan kuvan tekeminen näihin tiloihin on, on suuri vääryys, että nyt kun huomaamme, että on yhdestä raamaton käskystä adventtikirkko valmis noin vaan luopumaan, niin mitähän muita siellä sitten pinnan alla kytee muutoksia ja ihmisten keksimiä sääntöjä, jotka raamattu tuomitsee. No katso ihmeessä toi dokumentti tuolta alta linkattuna, niin eiköhän se sieltä selviä.